Hei, haluan sanoa heti tähän videon alkuun tämän. Tämän videon avulla sinulle todennäköisesti ei tule olemaan elämäsi rakkautta muutaman minuutin päästä. Ei varmastikaan seuraavana päivänä, ei ehkä viikkoon, kuukauteen tai kuukausiin. Mitä yritän kumminkin hakea tällä videolla on sitä, että tällä tyylillä tulet varmasti löytämään paremmin itsellesi sen oikean, jonka kanssa voisit ehkä elää koko loppuelämäsi. Plus, tämä video ei ole ainoastaan heteromiehille, vaan kaikille, jotka etsii rakkautta. Parisuhteen etsiminen ei ole helppoa nykymaailmassa. Moni ajattelee silleen, että löydät parisuhteen helposti deittisovellusten avulla, sillä se olisi normaali tapa löytää kumppani. Se on helppoa vain istua päivät pitkät sohvalla, liikuttelemalla sormea vasemmalle ja oikealle ruutuasi vasten, valitsemalla itsellesi hyviä vaihtoehtoja. Mutta nämä vaihtoehdot ovat niitä, jotka lukee muutamien lauseiden takana ruudulla muutamien kuvien kanssa. Mä ajattelin kertoa teille tässä videossa paremman tavan löytää itsellesi kumppani. Olen itse kokeillut tätä tapaa, tätä pitkää prosessia, ja minulle on tullut tästä paljon parempi olo. Ja vaikka en virallisesti ole missään suhteessa tällä hetkellä, niin minusta tämä tapa on muuttanut minua positiivisesti. Olen nykyään itsevarmempi, tarkempi ja ylipäätään paljon rennompi ihminen mitä silloin, kun etsin surullisuuden pakottamana päivästä toiseen kumppania itselleni deittisovellusten kautta. Deittisovellusten käyttö on hyvin epäaitoa. Keskustelut, mitä siellä käydään, voi tuntua raskaalta ja puuduttavilta. Kysymyksiä, miksi miehenä ei melkein ikinä tule tykkäyksiä, ja miksi naisille tulee huomattavasti liikaa matcheja aloittaa tai jatkaa keskusteluita. Minulta löytyy siis kokonainen video tästä, miksi kannattaa harkita deittisovellusten poistamista. Joten en aio kertoa tällä videolla siitä sen enempää, miksi deittisovellukset ovat huonoja, mutta ehdotan käymään katsomassa sen videon. Muistakaa, että en tule pakottamaan teitä tekemään mitään tällä videolla. Mutta jos sinulla on sellainen vahva tunne, että haluat löytää vihdoin itsellesi kumppanin tällä uudella tavalla, niin ehdotan kuuntelemaan näitä ohjeita. Sä tuut ottamaan askeleita kerrallaan tämän ehkä pitkän, ehkä lyhyen prosessin aikana. Ensimmäinen askeleesi, mikä kannattaa tehdä, on poistaa deittisovellukset. Deittisovellukset tulevat jollain tavalla houkuttelemaan sinua käyttämään niitä. Ei silleen, että olisit täysin addiktoitunut näihin, mutta jos sinulla on melkein joka päivä sellaisia ajatuksia, kuten tulisikohan tänään joku kiva tyyppi minua vastaan täällä, niin se voi olla jo tarpeeksi addiktoiva ajatus. Ja jos mietit tosissasi, sä olet voinut pelata näitä sovelluksia kuukausia tai jopa vuosia ilman, että olet löytänyt ketään, niin hyvin suurella todennäköisyydellä et tule tänäänkään löytämään itsellesi täydellistä kumppania sieltä. Kun minä poistin deittisovellukset ja päätin, etten enää käytä niitä, rupesin huomaamaan itsessäni rohkeutta kokeilemaan jotain uutta, ja ajatus siitä, että pääsin pois tästä addiktiosta, sai minulle ylipäätään hyvän mielen, joten ensimmäinen askel on se, että poistat sovellukset. Toinen askeleesi tulee olemaan hyvin hankala, ainakin siltä se tulee aluksi tuntumaan, mutta ilman tätä askelta deittailu tulee olemaan mahdotonta. Elikkä harjoittele sosiaalistumista vieraiden ihmisten kanssa. Ennen kuin kerron teille, miten tätä on hyvä harjoitella, niin kerron ensiksi, miksi tämä on hyvä harjoitella. Jos sä etsit parisuhdetta itsellesi, sä tulet etsimään myös itsellesi kumppanin, kenen kanssa sä tulet sosiaalistumaan. Sinä voit jutella hänen kanssa mistä vaan ja hän voi jutella sun kanssa mistä vaan. Jos vieraiden ihmisten kanssa juttelu tuntuu mahdottomalta, etkä tule tekemään tätä askelta, niin sä voit periaatteessa hyvästellä samalla myös ajatuksen parisuhteen löytämiseen. Mutta vaikka se tuntuu mahdottomalta, niin se ei ole mahdotonta. Mä itsekin pelkäsin hyvin paljon mennä juttelemaan vieraiden ihmisten kanssa aluksi, ja kyllä se vieläkin jännittää. Mutta sitä kun rupesin harjoittelemaan, keräämään rohkeutta ja tekemään toistamista, niin lopputuloksena oli jo se, että pääsin juttelemaan ja tutustumaan minusta kiinnostavien naisten kanssa. Mieti ihmistä. Me ihmisinä olemme lauma-eläimiä, vaikka et haluaisikaan. Me tulemme toimeen loppujen lopuksi muiden ihmisten kanssa. Ei kaikkien, mutta silti joidenkin kanssa. Meillähän ihmisillä on kielitaito. Me olemme luonnollisesti sellaisia, jotka oppii puhumaan toisille ihmisille, jotta me voidaan kommunikoida. Kommunikointi on hyvin tärkeä taito.
vaikka se ei aina onnistukaan. Oletko koskaan miettinyt sitä, miten esimerkiksi sinun vanhempasi tapasivat? Tai miten heidän vanhempansa tai heidän? Voin kertoa sen, ettei ainakaan deittisovellusten avulla. Todennäköisesti he tapasivat sattumalta ja rupesivat juttelemaan. Heille varmasti toisensa tapaaminen oli kuin randomille puhuminen, ja he löysivät silti toisensa sen avulla. Mun pointti on kuitenkin se, että ihmiset tapasivat kasvotuste toisensa, ja se on luonnollinen asia. Mutta miten tämä askel toteutuu? Miten sinä pystyt parantamaan sosiaalistumistaitoa? Kauniisti sanotetusti, pakota itsesi juttelemaan jollekin tuntemattomalle. Ei sun tarvitse heti olla tuntemattoman kanssa parhaimpia kavereita, mutta tervehdys tai jopa muutaman sananvaihto riittää loistavasti. Älä mieti sitä, onko kyseessä samaa tai eri sukupuolta edustava henkilö. Pääasia ei ole se, että joku heistä tulee olemaan sinulle se oikea, vaan se, että pystyt rikkomaan oman kuplasi ja parantumaan puhumaan uusille ihmisille, silleen ettei sinua niin paljon jännitä. Mä annan itsestäni muutaman esimerkin. Kun mä aloitin harjoittelemaan tätä, mä menin kauppaan tekemään normaali ostosreissua. Matkalla kauppaan päätin kokeilla tuhota kuplani ja jutella edes yhdelle tuntemattomalle henkilölle. Kun mä menin kauppaan, mä tajusin, että tää tulee olemaan mahdotonta. Minun alitajunnassa oleva ääni, joka piteli minua puhumasta toisille ihmisille, kertoi, jos sanon jotain tyhmää, jos tämä toinen häiriintyy minusta. Hetken aikaa kiertelin kaupassa tekemällä ostoksia, kunnes näin yhden kauppatyöntekijän hyllyttämässä. Normaalisti olisin kävellyt ohi, mutta tajusin, että kauppiaan pitää olla mukava asiakkaille, joten todennäköisesti häntä ei häiritsisi, jos vähän koittaisin jutella siinä samalla kun kysyisin apua ostoksissani. Aluksi kävelin hänen ohitse, koska en vain viittinyt, mutta vähän ajan päästä sain rohkeutta ajatuksesta, no vittu ei tämä minua tapa. Ja menin kysymään, mistä löydän tämän tietyn leivän. Hän vei minut leipähyllylle, jolloin päätin tehdä small talkia hänen kanssa. Leipähyllyn kohdalla me juteltiin jopa niitä näitä omista jutuistamme hetken aikaa, kunnes päätin, etten halua häiritä häntä enempää työssään. Mutta lopputulos on se, että sain tuhottua kuplani juttelemalla randomille kasvotuste. Se tunne, kun päätin vihdoin elämässäni jutella jollekin randomille, oli minulle suuri saavutus, joka tuntui todella aidolle. Tästä eteenpäin tein tätä samaa muillekin kauppiaille, kunnes tuli H-hetki. Kerran kauppajonossa minun edessä oli mies, joka halusi ostaa pattereita, mutta hänen korttinsa ei toiminut. Sillä hetkellä tarjouduin maksamaan hänen patterit. Hän kiitti ja vaihdettiin muutamat sanat siinä samalla, jonka jälkeen poistuimme kaupasta. Minulle tuli siitä sellainen tunne, että tämä oli todella suuri askel, sillä en epäröinyt ollenkaan tarjoavani hieman apua. Tämä oli siis minun oma alkutarinani, miten aloitin harjoittelemaan sosiaalistumista randomeitten kanssa. Tietenkin se tuntuu vaikealta aluksi, mutta kun sitä pakottaa aluksi tekemään, se muuttuu automaattiseksi. Mutta käydään läpi muutamia asioita, jotka saa helposti meidät perääntymään muille ihmisille juttelemisesta. 1. Mitä jos toinen suuttuu minusta tai alkaa aggressiiviseksi? 2. Mitä jos en osaakaan small talkia? Ja 3. Mikä myös liittyy parisuhteen etsimiseen, mitä jos toinen kieltäytyy minusta? Nämä 3 ovat niitä, mitä itse huomasin ajattelevani, jos olin menossa juttelemaan toisille ihmisille. Ensimmäiseen ongelmaan, mitä jos toinen suuttuu minusta tai alkaa aggressiiviseksi, ratkaisuun. Mieti itseäsi siinä toisen tilalla. Mitä jos olisit kadulla ja joku tulee vastaan sanoen, onpa hyvä sää? Todennäköisesti voit olla hämmilläsi tai et edes uskalla vastata mitään. Mutta taas toisaalta et varmasti ala huutamaan raivoisesti, mitä vittua sä tuut selittää kusipää, vaan sanoisit tyyliin, joo on kyllä. Älä mieti sosiaalistumista aggressiivisena kamppailun tahtona, vaan enemmänkin pienen small talkin muodossa, millä voi rikkoa jäätä 2 toiselle tuntemattoman henkilön tulevalle keskustelulle. Ei sun tarvitse olla tuntemattoman kanssa uusia ystäviä, mutta se helpottaa sinua myös tulevaisuudessa juttelemaan ihmisille, jotka vaikuttaisi olevan sinusta kiinnostavia. Sitä paitsi, jos joku oikeasti raivostuu sinulle jostain tervehdyksestä, vika ei ole todellakaan sinussa. Se vika on siinä toisessa. Toisen ongelman, mitä jos en osaakaan small talkia, ratkaisu. Valitettavasti voi olla, ettet osaakaan ensimmäisillä kerroilla. Mutta se ei tarkoita sitä, että olisit huono siinä,
vaan sen takia, että et ole tottunut siihen. Kyllä ammattilaisjuttelijoillekin tulee välillä mokia, mutta ei kukaan niistä ala kantamaan pitkäveristä kaunaa, ellei tietenkin tarkoituksella loukkaa toista. Kyllä itsekin tunnen välillä oloni kömpelöksi alkaa juttelemaan toiselle, mutta ei saa alkaa vaan miettimään virheitä liikaa. Jos A-henkilön kanssa minulla meni sanat sekaisin, tai muuten vaan oli outo juttelu, josta en oikein pitänyt, menen vaan seuraavaksi juttelemaan B-henkilön kanssa. Sitten C, D, E ja näin edespäin. En välttämättä samalla sekunnilla, mutta silti. Pääasia on se, että kokemuksella parantuu ja kaikki tekee virheitä. Kolmanteen ongelmaan, joka on se kaikista kuumottavin, jos koitat jutella henkilön kanssa, joka alkaa kiinnostamaan. Mitä jos toinen kieltäytyy minusta? Tähän ratkaisu on periaatteessa nämä edellisten samat muistisäännöt. Kyllä, sinusta voidaan ja varmasti tullaan kieltäytymään. Voi olla se, ettei toinen näe sinua kiinnostavana henkilönä, tai se, että tämä kyseinen henkilö on jo varattu. Mutta jos näin on, niin sitten on. Ei siitä tarvitse langistua. Sä vaan kokeilit tutustua toiseen. Ehkä seuraavalla kerralla, kun menet juttelemaan toisen kiinnostavan henkilön kanssa, voi olla, ettei hän kieltäydykään seurastasi. Mieti itseäsi tässä kohtaa myös. Jos et ole etsimässä parisuhdetta ja joku tulee yhtäkkiä juttelemaan sinun kanssa vähän flirttimäisesti, voit kohteliaasti kieltäytyä. Sillä ethän sinä kuitenkaan halua toiselle ihmiselle pahaa. Ja jos haluaisit, sinussa olisi vika. Samoin toisinpäin. Jos joku alkaa nimittämään sinua vaikka rumaksi tai tyhmänoloiseksi, sinussa ei ole vikaa, vaan siinä toisessa. Periaatteessa itsesi ja toisen kunnioituksella peräänny. Ei se haittaa, jos hän kieltäytyy. Se ei sinua tapa. Kolmas askel tulee olemaan itsesi tutkimista ja harrastukset. Mä en rupea täällä kertomaan teille, että teidän pitää aloittaa viikoittaiset lenkit, tai että sali on se ainoa oikea vastaus, sillä ne eivät välttämättä ole sinä. Mikä sinua kiinnostaa? Kiinnostaako sinua pelaaminen? Entä kirjat? Jääkiekko, elokuvat, ompelu? Ihmisiä yhdistää harrastukset ja mielenkiinnon kohteet. Helposti ajatellaan, että harrastukset ovat vain liikunnallisia asioita pelkästään, mutta ei se pidä paikkansa. Sun harrastuksiin voi kuulua vaikka muumiteemojen kerääminen. Mieti asioita, mitkä sinua kiinnostaa, ja mieti asioita, jotka saa sinut liikkumaan ulkona. Esimerkiksi, jos sinä tykkäät elokuvista, sinä voit mennä erilaisiin elokuvatapahtumiin. Jos pidät jääkiekosta, niin voit mennä katsomaan jääkiekko-otteluita. Nykymaailmassa kuitenkin on paljon erilaisia tapahtumia ja paikkoja meidän harrastuksillemme. Nyt jos olet harjoitellut ja kokenut sitä, miten jutellaan vieraiden ihmisten kanssa, se tulee olemaan paljon helpompaa tutustua näissä paikoissa samankaltaisiin ihmisiin. Teillä tulee todennäköisesti olemaan samankaltaisia mielenkiinnon kohteita, ja niistä juttelu muiden ihmisten kanssa on todella vapauttavaa ja mukavaa. Otan tähän esimerkin. Minun Desukoni-reissuni. Ei, mä en mennyt sinne etsimään itselleni suhdetta, vaan halusin tutustua samankaltaisiin ihmisiin. Ja voin myös sanoa, että täällä tutustuminen random ihmisiin oli paljon helpompaa ja mukavempaa mitä odotin. En muista tarkalleen kuinka monen kanssa juttelin siellä. Joo, oli siellä muutama vähän kiusallisempikin keskustelun alku, mutta suurimmaksi osaksi ihmiset olivat todella mukavia ja keskustelut jatkuivat pidemmälle kuin muutamaan lauseeseen. Todennäköisesti en olisi aloittanut kenenkään kanssa juttelemaan siellä, jos en olisi harjoitellut sosiaalistumistaitoa. Joo, olihan se hiukan vaikeaa aluksi, mutta jossain kohtaa huomasin, että olin juttelemassa monelle siellä. Mutta mun pointti on se, kannattaa mennä niihin paikkoihin, mitkä sinua kiinnostaa. Sillä voi olla, että löydät kiinnostavan henkilön harrastuksesi parista. Mutta haluan myös sanoa tähän sen, että jos olet sinkku ja haluat etsiä itsellesi kumppanin, älä etsi sitä, mutta pidä ovesi silti auki. Mene tapahtumiin, jotka sinua kiinnostaa sen takia, että ne paikat kiinnostaa, ja voit tutustua uusiin ihmisiin, joilla on sama kiinnostuksen kohde. Jos siellä sattumoisin voisi olla sinusta kiinnostavan oloinen tyyppi, niin mene vain rohkeasti juttelemaan. Jos häntä ei kiinnosta sinä, niin silloin sä ainakin yritit, ja voit myös taputtaa itseäsi selkeän ajatuksella, minä juuri uskalsin mennä juttelemaan henkilölle, joka oli minusta kiinnostava.
Ja ei sitä tiedä. Päivän aikana voi tulla joku toinenkin sinusta kiinnostavan oloinen henkilö eteesi. Ja jos ei tule, niin sitten ei tule. Onhan tuleviakin päiviä edessä. Kun puhutaan siitä, että parisuhteen löytäminen on sattumaa ja sitä ei kannata etsiä, niin ne pitävät osittain paikkansa. Jos sä etsit epätoivoisesti päivästä toiseen parisuhdetta, niin sen löytäminen voi olla henkisesti raskasta. Myös se, että jos löydät silloin itsellesi kiinnostavan henkilön, voit olla sokeana häneen ja voit ruveta tekemään asioita, jotka sinua ei kiinnosta. Näitä ihmisiä näkyy hyvin paljon deittisovelluksissa. Mutta se ei tarkoita myös sitäkään, että päätät lopettaa parisuhteen etsimisen kokonaan ja laittaa vain sattuman varaan. Sillä voi olla, että samassa huoneessa, mihin olet tullut, voi olla se oikea sinulle, mutta koska et halua enää yrittää, te ette välttämättä edes näe sen päivän jälkeen sattumaltakaan. Se on jo tarpeeksi sattumaa, että päätät jutella tuntemattoman kanssa, jonka kanssa pääset vaihtamaan vaikka puhelinnumeroita tai Discordia. Tulette juttelemaan useasti ja teille tulee molemmille tunteita toisistanne. Se on täysin sattumaa, että te kohtasitte siellä, missä ikinä kohtasittekaan. Nyrkkeilyottelun katsomossa, maalauskurssilla, uimahallissa, videopelissä, kaupassa, jossain nettisivulla tai ihan missä vaan. Nämä ohjeet ei loppujen lopuksi vain auta sinua löytämään suhdetta, mutta myös samalla löytää itsesi, poistamaan deittisovelluksen addiktion, tekemään sinusta onnellisemman, kun teet asioita, mitkä sinua kiinnostaa, ja parantamaan sinun sosiaalistumistaitoja. Kuitenkin, suhteen etsiminen kannattaa tehdä silloin, kun sinun mielenterveys on paremmassa kunnossa. Niin kuin ystäväni kertoi minulle, suhteen etsiminen on kuin piaru. Jos sitä yrittää vääntää, todennäköisesti siitä tulee paskaa.